No sen verran tanssi tähtiäikaso joka nyt kuitenkin on edelleenkin, siis se on Suomen suurin viihdeohjelma. Se, se on vaan näin. Mm -hmm. Ja, ja tuota niin, no tuotannossa on ensinnäkin muutoksia. Ernest Lawson Kyllä. on nyt sitten ottanut ikään kuin sun paikan. Kyllä. Ja, ja tota, musta se tuntuu jotenkin luontevalta kaikki, mitä siinä tapahtui. Tai sulle viestikin laittaa silloin, että et, et, noin, noin olisi varmaan itsekin sen ajatellut sen asian, kun leppilampi lähti. Mutta onko se sun mielestä jotenkin muuttunut se tekeminen tai henki tai mikään siinä jutussa? Onhan se siis mulle henkilökohtaisesti se tekeminen niin kuin muuttuu, koska tietenkin, kun siihen, siinä vaikka ollaan saman ohjelman sisällä, niin se rooli on aika erilainen nyt. Että tota, ja tietenkin kun sä kymmenen vuotta oot tehnyt, yhtä positiota, niin sehän on aika jo selkärangas. että mm. Me ollaan Mikon kanssa aina opeteltu kaikki ulkoa ja ei käytetä prompteria ja se on ollut vaatinut se viikonlopun työ, mutta nyt sitten vielä jotenkin enemmän kuin on siellä parketilla, niin ennen esimerkiksi, jos mulla oli vaikka että Novan yhteistyö siinä, että mun lukee ne, niin mähän osasin jo, se, se tuli tuolta selkärangas, että ei mun tarvitse sitä sana sanasanasta. Nyt mä teen aika paljon isomman työn tällä hetkellä kuin mitä mä oon moneen vuoteen tehnyt, koska, koska on uudessa paikassa ja sit siellä on aina jokaisen insertti, niin siinä on ihan raaman kaari, mikä vie siihen inserttiin, niin se pitää niin kuin aika tarkkaan, niin kuin sanatarkkaan mennä, että siinä ei voi yhtään sävellää, Joo. säveltää mitään. Et se vaatii muuta, mutta sitten mä huomasin sellaisen, mä sanoinkin Erkulle tuossa justiinsa joku kerta sitten kauden aikana, että et, et tavallaan mulla on niinku, siis en, en niinku Mä haluun olla tällä paikalla. Tämä on tuonut mulle uutta ammatillista haastetta ja ihan uudenlaista draivia tekemiseen. Mutta e, mulla on, se, mitä mulla on ikävä siitä, että Erkko on selkeästi läheisempi näiden tanssiparien kanssa. E, ja kun mä tajusin sen siitä, että silloin kun mäkin olin siellä, mm. niin sähän istut, katoin, niin kuin säkin muistat, niin. että hän istutte siinä sohvalle. Niin mehän heitetään Jerry siinä. Kenraalis me heitetään Jerry mainoskatkoilla. Nyt mä oon yksin siellä bändin takana. Ei mulla, ja tietenkin mä pänttään vaan seuraava sinne. Mä en heitä enää jerryä kenenkään kanssa. Niin joo, katkoilla vielä pitää niin, vähän siitä. Niin, joo. niin. niin tota, se on jännä, jännä, niin kun mä huomaan, että mä en ole niin läheinen noiden tanssiparien kanssa, joka vähän mua harmittaa. Niin. Että tota, et, et ja varsinkin sitten, kun onhan siellä sellaisia, jotka saanat ja sun muut, jotka on ollut pitkään niin joiden mä olen lähes, kun mä oon tuntenut heitä niin pitkään. Mutta varsinkin nämä tähtioppilaatkin, ne mä en ole päässyt tutustumaan heihin niin hyvin kuin aikaisemmin. Mm. Mutta sä oot nähnyt niin pitkältä ajalta, siis milloin sä oot tanssia tähtiäkästä tuotannossa 2008 olin kisaamassa ja sen jälkeen juontanut, paitsi yksi vuosi silloin, kun meidän viola syntyi, niin silloinhan mä olin tauolla. Just näin, mutta siis... Valtavan pitkään. pitkä. On siis oikeasti tosi pitkä ja, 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 oot nähnyt niin paljon. Öö, mä oon ymmärtänyt, että se menee joka vuosi vielä vaan totisemmaksi. Esimerkiksi siitä hetkestä, kun sä itse aikanaan tanssit. Kyllä. Nä, näkeekö sä sen no, kyllä. Joo, joo. Ja siis mähän muistan, kun silloin... No tästä on joitakin vuosia aikaa. Mä muistan, kun ensimmäiset tyypit alkoi ottaa virka vapaata sen ajaksi. Ja mm. mä olin ihan silleen, niin kuin, että what? Et koska mähän tein koko ajan niin kuin, niin kuin töitä. Mähän kävin radio tekemään joka päivä, joka päivä sen ohessa ja sitten vielä keikoilla ja näin. Mutta, tota, mutta kyllä, kyllä mä... Tota, kyllä, se menee vakavammaksi. Ihmistä ihmiset on tosiaan, ne on hyvin kunnianhimoisia. Mm. Ne treenaa, ne haluaa, eikä mä tiedä, ne voit, että onko se, se se voitto, mutta kyllä jokainen siellä haluaa niin kuin, tavallaan pysyä mahdollisimman pitkään. Niin, kaikki tietää, että se on iso näyteikkuna. Tietysti Tietysti artisteille, tämän tyyppisille esiintyjille se on tosi tärkeä paikka, ja sit ni Niin, ja sitten siellä on niin kivaa. Sehän siinä, niin kuin, ainakin mulle se oli se, että se oli semmoinen aikuisten ripari. Mm. Mä rakastin sitä, sitä fiilistä siellä. Mm. Mutta onko enemmän kun silloin lepposana Ää, aikana. No onhan se niinku tavallaan sellaista, että silloinhan me... <laughs> se oli ihan, Mä mietin mua naurata, että silloinhan me mentiin joka lähetyksen jälkeen, kaikki lähti paariin. Joo. Silloinhan me mentiin vetämään... Niinku ihan rehelliset perseet joka, joka sunnuntai. Joo. Ihan, ihan rehelliset ja, ja näin. Ja, ja siis okei, okay, olihan se nyt joita, jotka ei lähtenyt, mutta aika lailla suurin osa tanssiporukoista lähti. Edelleen hän käy porukat syömässä. Mä itse käyn ehkä kaksi kertaa kauden aikana. Mutta se on sitä, että siis mennään pizzalle, juodaan lasi viiniä ja lähdetään himaan. Et silloin oltiin dtm 04 niin. joka sunnuntai. Niin, niin, onhan se sillä lailla erilaiseksi mennyt. Et se on, ja, ja kyllä heistä huomaa, että kyllä se kilpailu, Kyllä se kilpailu kovenee, et, et että millaista kaikkea draamaa siellä on. No ainahan siellä välillä vähän koliseekin, mutta, niin. tota, mutta, mutta hirveän hyvin ne kyllä mun lähtökohtaisesti pärjää. Mutta kun pistät tuommoisen kasan kunnianhimoisiin ihmisiin kimppaan, niin kyllähän siellä... Ja kova paine. Kyllä, Kova paine kyllä. viikosta toiseen. Kyllä. Mä oon aikanaan Jethro on ollut tässä ohjelmassa vieraana, ja mä oon häneltä <laughs> vielä kysynyt varmistuksen, koska silloin kun mä itse olin tanssimassa, tästä on nyt 4 vai 5 vuotta, niin kuulin silloin Urban, mä, mä suorastettuna ihmettelin, koska aika usein televisio-ohjelmissa saattaa olla jotain viiniä tai jotain joo, tarjoilua. Kyllä. Että et ei sinne kukaan kännissä mene sinne kameran eteen, mutta että joku voi haluta vaikka tällaisessa talk show-ohjelmassa juoda rauhassa vaikka puolaisia viiniä. Joo. Ja näin, niin siellä ei ollut mitään. Ja mä kysyin, että onko tosiaan näin, että täällä ei ole siis mitään tämmöistä tarjoilua. Niin mulle sanottiin, että joo, ei ole sen jälkeen, kun Jetro oli tässä. <laughs> ja mä on Jetro kysynyt tämän, ja Jetro vahvisti. Tässä ohjelmassa, että näin se on. Kyllä, ja mä luin tämän silloin, kun eihän se kerto, niin mua nauratti oikein, kun mä näin sen lööpi, ja Mä leen, no nyt se sen kerto, joo. kerto sitten, koska tod, tod, todella, jätti paino, paino muutaman virran tuota aina niin sanotusti alle, ja, ja mä aivan hämmentä, että ootko tosissa, se tosissaan, että eikö tämä Joo. Okei, <laughs> okei, okay. okay. ei ollut kyse mistä yhdestä kaljasta. No näin mä sitten käsitin, joo. Joo, ei ollut. Joo. Ja YouTubesta voi jokainen käydä katsomassa Night Riderin, jota itse katson edelleen säännöllisesti. Se Jetron ja onko se Susa Matson hänen, hänen. Niin Night Rider on aivan klassikko. Kyllä, kyllä.